Mika Niemelästä ei ole sattumalta tullut Suomen näkyvin virkamies. Oikeistomedia tarvitsee Mikaa, oikeistopoliitikot tarvitsevat Mikaa, elinkeinoelämä tarvitsee Mikaa ja siksi Mika on esillä. Mika ei ole esillä Suomen pelastamiseksi, vaan oikeistohegemonian pelastamiseksi. Ja tätä tehtävää varten Mika on mies paikallaan. Hegemonisen vallan tärkein ominaisuus on näyttäytyä luonnollisena, neutraalina ja ideologiasta vapaana. Hegemoninen valta määrittää, mikä on normaalia, ja kaikki siitä poikkeava näyttää jotenkin epäilyttävän ideologiselta tai jotenkin äärimmäiseltä. Poliitikon tai toimittajan suulla esitetyt jyrkän oikeistolaiset kannat, kuten vaikka tällaiset puheet hyvinvointivaltion purkamisesta tai kansalaisen roolista valtiota palvelevana alamaisena, saattavat oikeistolaisessakin ilmapiirissä näyttäytyä räikeän puolueellisina tai ideologisina. Siksi on aina kätevää, mikäli toimittajan on mahdollista piiloutua jonkun puolueettomana esiintyvän harmaan virkamiehen lausuntojen taakse, kun esimerkiksi se vaatii vaikka pääkirjoituksessa radikaaleja toimia velkapotilaalle, niin silloin se ei kuulosta ihan sellaiselta 30-luvun puheelta kansanruumiin kuolleen lihan leikkaamisesta. Ja tällä tavalla tällaiset radikaalin oikeistolaiset ja ideologiset näkemykset on taas saatu Mikan avulla näyttämään Iltalehden pääkirjoituksessa ikään kuin jonain luonnonlain kaltaisena välttämättömyytenä, jolle ei ole edes olemassa vaihtoehtoja. Hei, älä ammu viestintuojaa. Yksi tapa taistella tällaista mediakentän oikeistolaistumista vastaan on tietenkin vahvistaa vasemmistolaisia ääniä yhteiskunnassa, ja siksi mä haluan tehdä just sun kanssa yhteistyötä. Vahvistetaan toisten ääniä, jaetaan vasemmistolaisia sisältöjä eteenpäin, kommentoidaan, käydään sitä keskustelua. Nyt on tosi otollinen aika osoittaa, että tämän oikeistolaisen ideologian mukaisten pienituloisiin kohdistuneiden leikkausten, rikkaille annettujen veronkevennysten hedelmät, ne on suurista lupauksista huolimatta osoittautuneet massatyöttömyydeksi, konkurssiaalloksi ja yhteiskunnallisen eriarvoisuuden kasvamiseksi. Eikä tämä perusteluna käytetty velkalaivakaan ole kääntynyt, vaan näillä näkymin Suomi velkaantuu tämän hallituskauden aikana enemmän kuin se velkaantui Marinin hallituskauden aikana. Eli tilaa siis kanava, jaa tämä video eteenpäin, pidetään sitä ääntä. Mutta mitä näihin just edellä mainittuihin poliittisiin toimiin tulee, niin ne on tietenkin oikeistolaisen politiikan mukaisia arvovalintoja. Arvovalintoja, missä kansalaisten etu on saanut väistyä tieltä, kun poliitikot ovat suumuroineet rahoja niin itseään lähellä oleville harrastusyhdistyksille kuin rikkaimmalle kansanosalle ja toteuttaneet yritysmaailman toiveita työntekijöiden kurittamisesta ja oikeuksien polkemisesta. Mutta kun tällaisista päätöksistä vastuussa olevat poliitikot voivat syöttää päätökset alamaisilleen tai kansalaisille valtiovarainministeriön laskemana pakkona, jolle ei vaan ollut vaihtoehtoa, niin he pystyvät näin väistämään oman vastuunsa ja kätkeytyä tällaisen oikeistohegemonian siipien suojaan. Mika Niemeläähän ei ole äänestetty tehtäväänsä, eikä hän itse äänestä, joten hän pitää itseään ideologisesti neutraalina, puolueettomana. Ja tätä kuvaa myös oikeistolainen media ja Mikan näkemysten taakse piiloutuvat poliitikot haluavat tietenkin varjella viimeiseen asti, sillä mitä neutraalimpana muut Mikan näkevät, sitä poliittisempia ja ideologisempia kantoja tällainen Mika voi esittää, ja sitä oikeammalle Overtonin ikkuna voidaan siirtää. Overtonin ikkuna on minusta ihan hyvä käsite ymmärtää tätä hegemonian käsitettä. Se, mikä näyttäytyy Overtonin ikkunassa normaalina, vähän vastaa tavallaan sitä hegemonian käsitettä siitä, mikä on normaali. Mutta Mika on tässä taitava. Ajaessaan hoivavastuuta yksilöiden vastuulle Mika kertoo alamaisilleen pullan tuoksuista anekdoottia siitä, miten hänelle oli rikkaus, kun mummi asui samassa talossa elämänsä loppuun asti, ja siksi Suomessa läheisten tulisi jatkossa kantaa suurempaa vastuuta hoivasta. Näin esitettynä Mikan ei tarvitse kertoa, että osallistuiko hän itse mumminsa hoivaan,
Vai nauttiko vain naisten tekemän hoivatyön hedelmistä, saati sitten, että hänen täytyisi ottaa yhteiskunnallisesti kantaa siihen, että keiden harteille kotitalouksien vastuulle siirretty hoiva lopulta sitten lankeaisi? Tai mikä olisi ideologisesti neutraalimpaa kuin hahmotella ihanne kansalaisen mallia? Helsingin Sanomille antamassaan haastattelussa Mika maalaili leveällä, tietenkin ideologiasta puhtaalla pensselillään kuvaa ihanne kansalaisesta, joka ei ainoastaan ole jatkuvasti työelämässä, vaan on myös jatkuvasti motivoitunut, juoksee töihin ja käyttää vapaa-aikansa itsensä kehittämiseen, jotta pystyisi kantamaan enemmän vastuuta valtiosta eikä esimerkiksi sairastelisi. Ja mikäli ihannekansalainen ei ole töissä, niin hän hankkii tietenkin jälkikasvua, mutta Mika Niemelä ei tässä kutsu tätä jälkikasvuksi, vaan uusiksi veronmaksajiksi. Puhtaan neutraalia ja täysin ideologian vapaata. Mutta koska Mika Niemelä edustaa vallassa olevaa oikeistohegemoniaa, niin häntä oikeasti ympäröi tällainen neutraaliuden aura. Hänen näkemyksensä ei vaikuta kovin radikaaleilta, vaikka siis niissä ollaan pistämässä koko yhteiskuntajärjestys perustuksia myöten uusiksi ja nojataan perusteettomiin ja vahvan ideologisiin oikeistolaisiin näkemyksiin siitä, miten yhteiskunnan tai yksilöiden pitäisi toimia. Samalla toisenlaiset keinot, kuten sopeutus, ovat kadonneet ihan täysin tästä mahdollisesta keinovalikoimasta. Luvassa on pelkkää leikkaamista. Oikeistolainen hegemonia mahdollistaa sen, että tällaisten näkemysten esittäjä voi toimia kuin isä, joka lastaan pahoinpidellessä vakuuttaa tekevänsä sen rakkaudesta lasta kohtaan. Eli voi ajaa koko hyvinvointivaltion romuttamista ja sanoa, että on tosiasiassa pelastamassa sitä. Mutta kun samaisessa Hesarin haastattelussa kysyttiin sit kantaa siihen, että valtiovarainministeriön ehdottamien päätösten vaikutusarvioita arvioidaan ministeriössä systemaattisesti alakanttiin, mikäli kyse on negatiivisesta vaikutuksista, ja systemaattisesti yläkanttiin, mikäli kyse on positiivisista vaikutuksista, niin tässä Mika Niemelä tulistui ja esitti, että koska heidän arvionsa valtiovarainministeriössä perustuvat akateemiseen tutkimukseen ja rekisteritietoihin, niitä kritisoidessa tulee käytännössä sanoneeksi, että akateeminen maailma ja rekisteritiedot ovat väärässä. Eli puretaan nyt. Me ollaan tilanteessa, missä valtiovarainministeriö tekee jyrkän oikeistolaisia toimenpideehdotuksia, laskee itse niille epärealistisen positiivisia vaikutuksia ja laskee kaikki negatiiviset vaikutukset alakanttiin. Ja vaikka nämä vaikutukset ei sitten toteudu, vaan tuottaa jopa päinvastaisia tuloksia, niin kritiikkiin ei vastata, vaan se sivuutetaan tällaisilla ylimielisillä kuittauksilla. Siis jos omia Excel-taulukointeja puolustetaan opinkappaleisiin vetoamalla ja todellisuus sivuuttaen, niin ei kyse ole silloin tieteestä ja tutkimuksesta, vaan dogmaattisuudesta ja uskosta. Ja se, että sama virkamies vielä keksii päästään näkemyksiä siitä, mikä valtion rooli tulevaisuudessa pitäisi olla, mitä hyvinvointivaltiolle pitäisi tehdä, miten se pitäisi purkaa tai miten hänen määrittelemänsä ihanne-ihmiset parhaiten palvelisivat tätä Mika Niemelän valtion visiota, kertoo se sen tason hubriksesta, ettei Mika Niemelän voi mun mielestä katsoa olevansa tehtäviensä tasalla tai kykenemään kantamaan sitä vastuuta, mitä hänen asemansa edellyttäisi. Valtiovarainministeriön budjettipäällikkö, se on oikeasti vastuullinen positio ja mun mielestä sitä käytetään nyt aivan törkeästi tällaisten omien ideologisten projektien ajamiseen. Mutta niin kauan kun oikeistolainen media ja poliitikot näkevät hyötyvänsä Mika Niemelästä, niin kauan tätä aivan varmasti marssitetaan saarnaamaan heidän ideologiaansa. Silloin ei tarvitse näistä puhua sellaisista hankalista asioista kuin, että mikä rooli koulutuksella tai koulutukseen panostamisella on kansantalouden kannalta, kun koulutus nähdään näissä visioissa pelkkänä menoeränä. Ei tarvitse pohtia sitä, että miten toimivalla sosiaaliturvalla parhaiten ehkäistään kansantalouden kannalta äärimmäisen kallista syrjäytymistä, tai että missä määrin sosiaaliturvaan laitetut varat itse asiassa palaavat takaisin talouden kiertoon. Ei tarvitse pohtia oikea-aikaisia tukitoimia
konkurssien estämiseksi tai miettiä sitä, miten moninkertaisesti joku vältetty turha konkurssi voisi maksaa itsensä takaisin. Ei tarvitse pohtia sitäkään, että mikä vaikutus romahtaneella tulevaisuuden uskolla on siihen syntyvyyteen, koska hei, ihanne kansalainenhan ampuu sarjatulella kohdustaan uusia veronmaksajia valtion rattaita öljyämään. Hegemonisen vallan kavalimpia piirteitä on se, miten se houkuttelee myös vastapuolen hyväksymään sen lähtökohdat oman poliittisen toimintansa pohjana, jotta se näyttäytyisi uskottavana. Kyse ei siis enää ole siitä, että kokoomus, perussuomalaiset ja kristillisdemokraatit ajavat tällaisia jyrkän oikeistolaisia ja konservatiivisia poliittisia hankkeita ja jyrkän oikeistolaista talouspolitiikkaa, vaan pelko ulkopuolelle joutumisesta ja ideologiseksi leimaantumisesta on etenkin tämän talouspolitiikan kohdalla saanut myös vihreät, SDPn ja keskustan mukautumaan tällaisiin jyrkän oikeistolaisen talousideologian raameihin. Ja tällä mä viittaan tietenkin ensisijaisesti velkajarruun, joka on yksi tämän hallituskauden typerimmistä ja epärehellisimmistä virityksistä. Sen edellyttämät toimet, joita ei muuten varmasti seuraava hallitus tule toteuttaa vaikka Vassiaisen ulkopuolelle, ne toimet vaan syventävät Suomen taloudellista ahdinkoa tuottaen samalla valtavan määrän inhimillistä kärsimystä. Monet jopa tietää tämän ja ymmärtää tämän, mutta silti Suomessa on tällä hetkellä vain yksi puolue, joka uskaltaa kritisoida velkajarrua ja on nyt jättäytynyt sen ulkopuolelle. No onneksi soraääniäkin on kuultu. Vihreiden Ville Niinistö, Demarien Nasima Razmar ja Vasemmistoliiton Li Andersson totesivat tällaisessa Hesariin lähetetyssä yhteisessä kirjoituksessaan, että velkajarrusta on tulossa jarru suomalaisten unelmille ja muutenkin kritisoivat tätä talouskeskustelun yksipuolisuutta. Ja Demarien 3. varapuheenjohtaja Matias Mäkynen astui juuri syrjään Demarien puoluehallituksesta pystyäkseen toimimaan paremmin puolueen tällaisia oikeistolaisia näkemyksiä vastaan, etenkin talouskysymyksissä. Mutta niin kauan kun Vasemmistoliitto on ainoa puolue, joka toimii äänestäjien kohtaan rehellisesti, eikä peittele poliittisten arvovalintojensa ideologisuutta piiloutumalla velkajarrun taakse, lienee selvää, että se on myös ainoa vaihtoehto Niemelän maailmalle, missä ihminen on pelkkä valtiota varten elävä kuluerä. Vasemmistoliiton tukeminen on tällä hetkellä myös paras tapa auttaa näitä demarien ja vihreiden sisäisessä oppositiossa toimivia henkilöitä saamaan äänensä kuuluviin, saamaan lisää painoarvoa omalle politiikalle. Ja pistä muuten kanssa tilaukseen Kansan uutiset, mikäli haluat pysyä kärryillä vasemmistolaisista keskusteluavauksista. Tämä on tällainen vanhan tyylinen paperilehti, minkä voi tilata suoraan kotiin ja mitä voi aamukahvin ääressä sitten lueskella itsekseen mutista ja päätään painokkaasti nyökytellen ja puristellen ilman tarvetta älylaitteille ja muille nykyajan hömpötyksille. Tämä oli kriittinen uusinta tällä kertaa. Mä rakastan sitä, kun ihmiset on eri mieltä mun kanssa, joten pistäkää debatti käyntiin kommenttiosiossa. Uusi jakso sitten 2 viikon kuluttua ja mä oon muuten Dimitri Ollikainen. Eli kiitoksia, moro!